Hyvää päivää. Siellähän sitä ollaan. Harrasten nurkassa ollaan nyt ja katsottapa. Kyllä siellä on hirveä tuul koko ajan. Tänne on semmonen myräkkä tuossa, että no ei oo järvelläkään viikko, on siinä pari päivää ollut semmoista tasaisempaa. Tänne on järven puolella viikko on käynyt, kun ei se kun tuulla koko ajan. Myräkkätä. Mutta ei siinä mitään, tässä on sitten haaven pieminen, niin siellä poppereita on tullut nyt pari uutta kanssa. Siinä on tuommoinen, tämä on special edition, niin tuommoinen väri, uskon, että on hyvää. Sitten on toinen, ja tämä on limited edition. Siihen on väri ihan tuolla pohjassa lukkoa, sitten kukaan siihen on erikseen kehittänyt. Epäilen, että tuokki saattaa olla hyvä peli. Ja tuota, sitten on tämä tämmönen sini, vähän tuommoinen säreen näköinen. Ja sitten on tämä. Tällähän sitä on eniten kiskottu tällä. Vielä on jälkiä vähän sillä sun tiellä. Että tuo on se aika se perus väri, niin kuin on tuossa sama väri tuossa Ratlinin minnospoonissakin. Ja tuollakin on ruohekko uistimessa vähän samaa väriä. Tuo on tehokas väri. Ja tuossakin on vähän samaan tapaan, niin tämähän on tuo lotto. Lottolippa. Mikäs tämä on? Peteen lottolippa. Suomalainen Pay Finland. Tuolla nyt ei ole tullut kuin rupia persissä. Kyllä tuilla popperilla on eniten vetty haaki. Sitten mennään testiin tietenkin nämä Finsfishingi sammakot, frogit, MPO frogit. Näillä sitten. Siinä on haaki. Haaven sukukokkokset loppuu lyhyemmän, kun minä pesen tuonne järvelle. No, minä kuhoa tuossa koetellut, mutta tosiaan tuo ilma tuommoinen, että ei se tunnu nyt ottava. Joten niin vaikuttaa kyllä tuo myrsky noihin kalojen syöntiin, että niin saatana monen myräkkönen. Joo. Odotellaan parempaa ilmaa, niin pääsee sitten heilumaan tuonne. En tiedä, tulisikohan. No saattaa olla, että minä huomenna, jos kerkien, käyn Gigantissa vaihtamassa tämän pakko. Tämä on kameran vaihto, se on nyt sitä jumia tehnyt. Minä haluaisikin niin tuota englanninkielisiltä tuota Googlen kautta, niin englannin juttuja, niin tota vähän samoja on joillain muillakin ollut, että muistikorttiakin on koettanut eri, että jos se siitä nyt se jumiminen, mutta kyllä se nyt sitä kamerasta johtuu, tässä johtaa overheating juttua, lämpenemistä, joka tekee sen jumimisen siihen, niin tuota pitää käydä kysymässä, että annatteko tuon uuden kameran räpyllä, tähän tästä nyt saatana tulee mitään, että se vituuttaa sitten, kun tietää ottaa kalapäät, oot tuolla järvellä, niin sitten kun tekee se jumi, niin ne jää pätkät kuvaamatta saatana. Niitä saattaa olla tuommoisia versioita seassa, että onko niitä ollut niissä muissakin GoProissa, niin niitä overheating-hommia saattaa lämmetä, mutta niistä pystyy näppäremmän se. Olhan mulla siinä kolmosessakin, sille onhan minä sanonutkin. Mutta siitä pystyy ottamaan aku irti, niin tuota, se jumitila on niinku laakin ja sillä, mutta kun tässä on sisään rakennettu, niin sitä ei irroteta. Niin sitten joudut oottelemaan, että saatana niin kauan, että se akku loppuu, että niin kun saadaan ylipäätään tilanne laakiamma, niin kyllä se on käytävää silloin kysymässä, että mitäs tehdään? Vaihdetaanko vai mitä tehdään? Eiköhän uskosi, että nuo lyö uuden kameran korra. En minä kyllä vittu mihinkä takku se halua lähettää. Tää niinku ootella monttoon viikkoa, jotta kamerat, että ne tutkita, mikä siinä on. Kyllä minä tähän mennessä, mitä nyt on tarvinnut vaihtaa takkun kautta, niin kyllä sitä yleensä uuden vehkin saa suoraan kättä, että ei tarvii. Taittaa nykyään olla aika vähän sen pösä, että siitä lähetellään johon niin tutkimuksiin sen kummasemmin, että ne tutkii sitten omalla ajallaan. Että mikä siinä on mahdollisesti ollut. Mutta en tiedä.
Siinäpä tuon näkee. Hei! Eläpä kuule minua töni. Eläpä kuule kaveri töni minua. Heillä on pojat paini. Nämä on niitä lapsia, nämä halakomestari ja tuohimestari. Niin kun silloin kun aina kuuntelet, kun jotkut on kysynyt aina, että mistä niitä lapsen ääniä, kenenkä lapsia siellä. Nämähän ne on. Brunohan puhuu lapsen äänellä. Sehän on. Kuulostaa ihan pikkupojalta, kun se aina puhuu tuolla. Ettekö te sitä tiennyt, että Bruno osaa puhua? Totta kai se osaa. Ja Tahvo kans. Kuulostaa. Nämä ne on ne kaksi lasta. Niin. Pitäisikö meidän katto niitä? Ei myö teitä nyt katto niitä. En minä jaksa nyt lähteä tuonne sisälle ehtimään niitä kissoja. Katsotaan sitten toisella videossa rampoja. Lumi. Tämä on vaan tämmöstä pientä päivitystä. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.